Mutta mitä se kiertotalous nyt sitten oikeasti on, ja siitä itse asiassa tulee meille puhumaan Mari Pantsar Sitrasta. Ja Marihan johtaa meillä resurssiviisas ja hiilineutraali yhteiskunta -teema-aluetta, ja Mari tietää tästä aiheesta kaiken. Ole hyvä, Mari. No, kiitos, Kari. Täytyy kyllä sanoa, että tuo oli aika paljon luvattu, että tietää kiertotaloudesta kaiken. Mutta ajateltiin niin, että tietysti ihan ensin haluan toivottaa teidät erittäin lämpimästi tervetulleeksi meidän seminaariin. Mutta tässä avauspuheenvuorossani mä oikeastaan maalailen teille kiertotalouden ison kuvan. Mitä kiertotalous tarkoittaa? En mene niinkään tekstiilialalle, koska meillä on täällä erittäin hyviä asiantuntijoita puhumaan siitä myöhemmin. Mutta jos me katsotaan kiertotaloutta, niin oikeastaan kiertotaloudesta ei voi puhua, tai sen merkityksestä ei voi puhua ilman, että me katsotaan maapalloa, jolla me tänä päivänä elämme. Niin kuin me kaikki tiedetään, niin väestön kasvu ja kasvava kulutus haastaa maapallon kantokyvyn. Me tullaan tarvitsemaan maapallolla esimerkiksi energiaa 32% seuraavan 20 vuoden aikana enemmän kuin viimeisen 20 vuoden aikana. Terästä tullaan tarvitsemaan 57% enemmän, puhdasta vettä jopa 139% enemmän ja viljelysmaata jopa 250% enemmän kuin viimeisen 20 vuoden aikana. Ja oikeastaan fakta on se, että jo tänä päivänä me kulutamme niin paljon uusiutuvia luonnonvaroja, kun maapallo pystyy 1,5 vuodessa tuottamaan. Eli tämä yhtälö ei yksinkertaisesti ole kestävä. Jos meidän kulutus kasvaa samaa vauhtia kuin se on viime aikoina kasvanut, niin vuonna 2050 me tarvitsisimme jopa 2,5–4 maapalloa kattamaan kasvavan väestön tarpeet. Ja ikävä kyllä, niin kuin kaikki tiedetään, niin meillähän on vain tämä yksi maapallo. Mä itse kyllä uskon, että me tullaan löytämään ratkaisu tähän kestävyyskriisiin. Ihmiset on yllättävän kekseliäitä sitten, kun on pakko olla ja kun on tarve olla kekseliäs. Ja ratkaisu tähän kestävyyskriisiin tullaan löytämään hyvin pitkälle uusien teknologioiden, tuote- ja liiketoiminta-innovaatioiden kautta. Totta kai täällä taustalla on se, että meidän ihmisten täytyy muuttaa mindsettiä ja ajattelutapaamme siitä, miten me kulutamme, mutta se on ehkä pitempi tie. Meidän pitäisi jollain tavalla pystyä tekemään näistä kestävistä ratkaisuista kuluttajille niin helppoja ja mielenkiintoisia, jotta kuluttajat sitten avaisivat markkinan ja lähtisivät hankkimaan näitä kestäviä ratkaisuja. No, kiertotalous on tätä vastaus kestävyyskriisiin. Ja tämä kiertotalous, tämä on paljon enemmän kuin pelkkää kierrättämistä. Eli kiertotalous on oikeastaan kokonaan uusi talousmalli, joka suunnitellaan siten, että kun luonnonvaroja otetaan käyttöön, niin ne luonnonvarat säilyvät kierrossa ja eivät päädy kaatopaikalle tai energiahyödyntämiseen. Jos me ajatellaan niin kuin tällaista perinteistä materiaalin käyttömallia, niin se on ollut hyvin lineaarinen. Otetaan käyttöön luonnonvaroja, valmistetaan tuotteita, tämän jälkeen käytetään niitä tuotteita, mahdollisesti kierrätetään hetki, ja sen jälkeen ne useimmiten päätyvät kaatopaikalle. Kiertotaloudessa pyritään siihen, että tavallaan tänne energian talteenottoon ja kaatopaikalle menee mahdollisimman vähän materiaaleja. Materiaalit säilyvät kierrossa. Niitä käytetään uudelleen joko sellaisenaan, tai niissä olevia komponentteja käytetään uudelleen. Tässä kiertotaloudessa voidaan ehkä niin kuin erottaa kaksi erilaista striimiä. Puhutaan biologisista materiaaleista, joita tekstiilit esimerkiksi pääosassa ovat, ja sitten teknistä materiaaleista, jotka pohjautuvat metalleihin ja mineraaleihin. Toki tekstiileissä on myöskin näitä teknisiäkin materiaaleja. Ja oikeastaan ajatus on se, että tuotteet täytyy tehdä tätä niin tehokkaasti, että siinä tuotantovaiheessa, prosesseissa ei synny jätettä. Jos jätettä syntyy, niin se voi olla jollekin toiselle teollisuuslaitokselle arvokasta raaka-ainetta. Lisäksi kiertoja pitää pystyä tiukentamaan, eli silloin kun tuotteita on valmistettu,
niin ne eivät mene hukkana ulos näistä kierroista, vaan niitä voidaan ylläpitää, niitä voidaan uudelleen käyttää, niitä voidaan jälleen myydä, kierrättää raaka-aineena tai komponentteina tai hyödyntää toisessa arvoketjussa. Uudet liiketoimintamallit on kiertotalouden ytimessä ja erityisesti teknisellä puolella on paljon käytetty leasing-liiketoimintamallia. Se on myöskin käytetty tekstiilipuolella ja muutenkin täällä biologisen materiaalien puolella. Ja tässä leasing-mallissa oikeastaan se paras ajatus on se, että jos teollisuus valmistaa jonkun tuotteen, se ei myy sitä, vaan se liisaa sen asiakkaalle, niin leasing-ajan jälkeen tuote palautuu takaisin valmistajalle, jolloin hän pystyy käyttämään ne raaka-aineet uudestaan ja valmistamaan niistä uudestaan tuotteita, liisaamaan ne, saa taas takaisin ja valmistaa uudestaan. Eli tällaisilla leasing-malleilla valmistava teollisuus pystyy varmistamaan sen, että saa katetta materiaaleilleen useaan kertaan. Esimerkiksi yksi maailman suurimmista mattojen valmistajista, varmaan monelle teistä tuttu Interface, niin he ennen tekivät mattoja, koko lattiamattoja siten, että heillä oli öljypohjaisia raaka-aineita. Nyt he ovat kehittäneet erittäin pitkäkestoisia biologispohjaisia kuituja. He valmistavat näistä koko lattiamattoja, liisaavat ne asiakkaalle, leasingajan jälkeen matto palautuu heille, he erottavat kemiallisesti kuidut ja tekevät niistä uusia mattoja. Tämä on yksi esimerkki. Me Sitrassa haluttiin arvioida, että mitä tämä kiertotalous tarkoittaa taloudellisesti Suomelle ja Suomen kansantaloudelle. Ja tehtiin yhdessä McKinsey-yhtiön kanssa arvio 5 teollisuussektorille. Ikävä kyllä tekstiiliteollisuus ei tässä ollut mukana, mutta varmasti sitä jumpataan hyvin paljon jatkossa sitten enemmän. Eli me arvioitiin konepajateollisuus. Potentiaali Suomelle voi olla 375 miljoonaa euroa vuodessa, metsäteollisuudessa jopa 230 miljoonaa euroa arvonlisää vuodessa, ruokahävikin minimointi 166 miljoonaa, jakamistalous ja second hand markkinat yksityisessä kulutuksessa 450 miljoonaa ja sitten rakennusalalla voidaan saavuttaa jopa 250 miljoonan euron arvonlisä, jos kiinteistökannan käyttöastetta parannetaan. Yhteensä puhutaan jopa 1,5–2,5 miljardin euron arvon lisästä. Ja tämä tulee siitä, että materiaaleja pystytään käyttämään uudestaan ja uudestaan, ja niitä ei päädy loppusijoitukseen tai kaatopaikalle. Mä otan lopuksi yhden esimerkin, joka oikeastaan on ainakin mun oma lempiesimerkki, niin tätä voisi soveltaa tekstiilipuolelle, ja tämä liiketoimintamalli on jo käytössä myöskin Suomessa. Mutta tämä kuvaa second hand -markkinan mahdollisuutta. Ja tämä on oikeastaan esimerkki ei pelkästään kiertotaloudesta, mutta myös jakamistaloudesta. Eli tämä liiketoimintamalli on sellainen, että tässä on kohderyhmänä yksityishenkilöt, kotitaloudet, ja tämä on automatisoitu prosessi, joka keskittyy korkean arvon tuotteisiin. Ja liiketoimintamallina tässä on se, että myyntihinta jaetaan sekä asiakkaan että palvelun toimittajan välillä. Eli tämä prosessi menisi näin, että jos minä vaikka haluan myydä kotitaloudestani käytettyjä tavaroita, joita en itse tarvitse, ne voivat olla vaikka korkean arvon tavaroita. Tilaan netistä pahvilaatikon, täytän sen kotona näillä korkean arvon tavaroilla. Sen jälkeen kuljetusyhtiö tulee hakemaan pahvilaatikon ja tavarat pois. Tavarat lajitellaan, ne valokuvataan ja ladataan nettikauppaan. Minä saan 60% liikevaihdosta ja palvelun tuottaja saa 40% liikevaihdosta. Ja tällä on laskettu, että tällä voisi Suomessa olla jopa miljardin euron potentiaali, jos jollain olisi markkinasta 100% hallussaan. Ja business case voisi mennä vaikka näin, että myynti on yhteensä 200 yksikköä. Minä saan 60% siitä, 40% menee yhtiölle tai palveluntuottajalle liikevaihtoon, menot on 64, niin tämä palveluntuottaja saisi sitten 16 yksikköä siitä nettoliikevoittoa. Eli tämä on erittäin hyvä esimerkki siitä, miten jakamalla jotain tavaroita, tuotteita, joita ei itse tarvitse, niin pystyy tavallaan muuttamaan ne rahaksi. Tässä oli oikeastaan mun avauspuheenvuoro, niin toivottavasti on vähän heräteltyä teitä, miten me Sitrassa näemme kiertotalouden ja toivon, että teillä on erittäin hyvä päivä täällä.